No terve ja hyvää ystävänpäivää. Tänään on ystävänpäivä. Arvatteko mitä meillä on tänään ohjelmassa? Mitä meillä on tänään ohjelmassa? Ystävänpäivä viinerit leivotaan nyt. No niin. Hyvää ystävänpäivää. Niin jo. Ja mummo on vielä pikkusen joulussakin näköjään. Jouluiset koristeet on vielä, mutta ei kai se haittaa, kun on ystävänpäivä, niin sallitaan. Niin jo, sallitaan. Ja sitten on myös semmonen juttu, pikkusen on aihetta muuhunkin juhlaan. Mulla on pikkusen mennä nimittäin ohi tuossa. Tai kyllä mä sen niin tajusin, mutta ajattelin, että juhlistetaan vähän samalla, vaikka se ei mikään semmoinen, se on vähän semmoinen niin välisaavutus tässä. Elikkä 11 000 tilaajaa Sisulassen YouTube-kanavalla. No niin. Eli kiitoksia kaikille kanavan tilanneille. No niin, ja nyt aloitetaan ystäville, leivotaan ystävänpäivä viinerit. Jep. Ja nyt sitten tehdään 2 annosta, kun meille tulee ystäviä kyllään tänään, niin ei riitä tuo 1 annos. Aivan. Niin laitetaan 4 desilitraa maitoa. Tää on nyt ihan vanha ajan kunnon maito tässä. Se just riitti siihen. Noin. Kun tulee 2 annosta, yhteen annoksen tulee 2 desiä. Ja sitten sitten laitetaan sinne 400 grammaa margariinia tai voita. Tää on nyt laktoositonta sunnuntai-margariinia, että tämmöisellä nyt lähdetään liikkeelle tänä päivänä. Maito ei ollut laktoositon, mutta näin. 400 grammaa tänne sekkaan ja sitten hiiva. Hiiva laitetaan tänne, 50 grammaa hiiva, kun 25 grammaa on yhteen annokseen, niin tästä sulatetaan hiiva tänne. Ja kun maito on kylmä, niin mielellään tietysti tämmöistä tavallista palahiivaa, kun sitten se tuo kuiva hiiva on kyllä tehnyt silläkin, mutta se kohotus vie vähän pitempään sitten. Ai niin se et lämmittänytkään sitä maitoa. Ei sitä osaa lämmittää viinereihin, kun viinereihin tulee kylmä maito. Okei, no niin just. Se on niin kuin huoneen lämpöinen se voi olla, mutta niin kuin meilläkin nyt on. Mutta me just tuossa mietin, että mikähän se niin kuin viinerien virallinen määritelmä on, että minkälainen se pitää olla, mutta olkoonpa mikä hyvä. Nämä on meille ollut aina viinereitä ja tullut olemaan. Niin. Ja tämä on Lassen kouluaikuinen, ala-asteen aikuinen ohje, joka aikanaan saatiin ja sillä sitten luokkaretkirahastoihin paistettiin tämmöisiä viinereitä aina sitten. Silloin kun Sisulassa oli pieni poika. Niin. Ja siitä tämä on jäänyt meillä nyt perinteeksi sitten, että aika usein leivotaan. Vasta jauhojen kanssa se sitten kunnolla sekoittautuu, että tämä on niin kuin tämmöinen, kun se on kylmä maito ja aika viileä voikin, niin, tai tällä kertoo sunnuntai margariini ihan, mutta tämän voi tehdä voihin tai voi käyttää vaikka juoksevoakin margariini, niin onnistuu, on joskus tehty silleenkin, että tämä on vähän tämmöinen, tätä voi tuunailla. Nyt säretään sinne 2 kananmunaa joukkoon ja näin. Kun 1 kananmuna yhteen annokseen, mutta kun nyt tehdään tuplana kaikki, niin se tulee niin kuin näin. Noin. Ja sitten suolat ja sokerit. Siihen tulee niin kuin nyt tällä kertaa 2 ruokalusikkaa sokeria ja 2 teelusikkaa suolaa. Vähän makua. Ja sitten tuo vehnäjauhot minä olen mitannut valmiiksi, että se on semmoinen 10 desilitraa. Tuossa ei ole ihan 10, minä laitoin 9, kun vähän jauhoista riippuu, että tuossa on nyt sunnuntai jauhoja laitettu, niin tämä on sitten, tämä on mitattu nyt tähän valmiiksi. Tässä on nyt 9 desiä, mutta katsotaan tarviiko lisätä sitten. Nämä voi panna ihan kerrallakin. Kun tässä on tarkoitus, että ainekset vaan sekoitetaan nopeasti. Nyt tehdään ihan käsiin, että koneellakinhan tämä voi tehdä, mutta näin. Istuilleen käydään ja siinä sotketaan sitten. Noin. Saattaa olla aika hyvääkin. Sitten siihen voi lisätä vähän. Ja nämä viinerit on ohjeen mukaan sillä tavalla, että näitä ei kohoteta ennen kuin sitten kun ne on leivottu. Eli valmiiksi tehtynä kohotetaan sitten, että ne tulee niin kuin semmoiseksi
Nämä leivotaan niin kuin heti, kun taikina on valmis. Niin, eli päästään Joo. sitten heti miten töihin. Päästään töihin ihan heti miten. Ja sitten kun se on tarpeeksi tasainen, niin sitten me käydään siitä leipomaan näitä pieniä viinereitä. Mm-hmm. Miehän tuossa äitille ostin ystävänpäivälahjankin. Kävin Niin. Maurin viemässä kouluun. Niin Lasse oli niin huomaavainen, että se toi minulle ystävänpäivälahjan kunnon paistinpannun Niin. ja lakuja, joita minä rakastan. Äiti on lakujen ystävä. Ja Pehmeitten tämmöinen lakujen. ihana paistinpannu, kun meillä on ollut vähän ongelmia, että me on osteltu erilaisia paistinpannuja ja ollaan vähän huono kokemus niistä, niin nyt näyttäisi hyvältä. Katsotaan, miten tämä sitten kestää. Minä sitten kerron jossain vaiheessa, että tämä Niin. on tämmöinen pyreksin pannu, mutta tämä luulisi, että näyttäisi tämä 10 vuoden pinta takku. kestävän. Niin. Niin. Että kiitos Lasselle tästä huomaavaisuudesta. No on niin. jopa ihana ystävänpäivälahja. Kyllä. Miepä kato. Ajattelin, kun äiti kuitenkin aina meitä muonittaa kaikkia ja joka päivä tässä kokkailee, niin pitää nyt ainakin kunnon paistinpannu olla, millä ruokoa tehdään. Taikina näyttäisi hyvältä ja tuntuisi hyvältä. Saa nähdä sitten, että miten tämä käyttäytyy uunissa. Mm-hmm. Noin. Minulla on tämmönen ikivanha leivin lasta tämmönen ja tää on maailman paras kone tämä. Tämmönen. Onko se Tupperware? Mie en tiedä tässä. Mie epäilen, mutta tässä ei ole Tupperwaren merkkiä kyllä, en tiedä. Ei siinä ole. Mut se on Tuolta onko? Tupperware. Ahaa, no ilman se onkin niin vahva. Eikö ne nyt sen... Että pieni mainos Tupperwarelle siinä sitten. Eikö Kyllä- ne myynyt sen Tupperware, vai miten se nyt oli? En minä Loppuuko se tiedä. vai mikä siinä? Minä en Joku tiedä juttuhan sitä. siinä nyt oli. Joo, en tiedä. Joo, aina vähän semmoinen iloleipuri, että minä aina tykkään tehdä, mie ei muista aina välttämättä näitä mittailla näitä jauhoja, mutta nyt tehtiin ihan mitään mukaan, kun ollaan tässä niin kuin Ystävänpäivä ja ystäville leipomassa. niin on, ja teille saamme Niin. tässä nyt sitten vähän Samalla. kuitenkin joku sitä ohjetta sitten Niin. kysyy ja haluaa. Niin. Niin. Se voidaan antaa ihan tuossa sitten lopuksi vielä ihan semmoinen sille yhdelle annokselle, Niin. josta tulee noin 20-25 kappaletta, riippuu minkälainen muotti on kenelläkin. Jos me laitan videon loppuun ihan vaikka semmoisen. sitten, niin. Ja kun näitä taikinoita ei nyt kuulemma saiskaan kaulita, on jostakin kahtonut tuolta, kun nuo leipurit tekee, ne pitäisi läpytellä. No niin. Eli tämmönen läpinä kun kuuluu, niin silloin Miekin tietää, vähän että tulla läpytähän siihenkin Nyt kunnolla. lentää jo kahvinkeittimestä kannet sinne. Niin aina hirmuinen läpinä kuuluu. Ja aika ohkaiseksi sitten kaulitaan tämä, jotta ei kun niin kuin läpytetään, Läpytetään, eikä niin. kaulita. Niin että siitä saadaan sitten se sopivan kokoinen tuohon. Meillä on tuommoisia leivosvuokia, voit käyttää totta kai minkälaisia kuka haluaa ja minkä kokoisia. Että meillä nyt sattuu olemaan tuommoisia pullavuokia ja muffinivuokia. Että nyt luulen, että se on aika hyvä. Eikä tämä ole niin nuuko, onko se vähän paksumpaa tai ohkaisempaa, ei sillä ole niin väliä. Ja nyt otetaan muottia. Minulla on ollut tämmöinen joulutorttumuotti, jolla tulee kivan kokoiset ja jokainen jaksaa syyvä tämän kokoisen. Tämä on ihan perinteinen joulutorttumuotti, jolla otetaan sitten. Ja sitten ruvetaan näin tekemään. Tuosta otetaan aina yksi. Ja sitten näitä tämä ei ole niin semmoista, että tämä pitää olla niin justiinsa, koska se sitten yhdistetään tuohon. Mm-hmm. Niin se on hyvin tämmöinen kiva ja kätevä ja nopea. Siitä tulee. Ja jos ne vähän tarttuu kiinnikin, niin sekään ei haittaa mitään. Sen suopi kyllä siitä sitten. Mytistellään vaan yhteen. Sitten laitetaan nämä Eli keskukset. mitä siinä nyt on? Eli tässä on nyt sitten vaniljasokeri ja voin kanssa sotkettu. Ja se annetaan sitten se miera suunnilleen. Aha. Semmoinen nokare keskelle aina tämmöinen. Laitetaan tätä voita. Ja sitä voi sitten tehdä lisää, jos se tuntuu siltä, että ei ole tarpeeksi.
Ja ihan miten, mutta se on tarkoitus, niin kuin, että siitä tulee semmoinen vähän vaniljan makuinen. Vaniljaviinerit nämä on niin kuin nimeltäänkin. Ja nyt kun se oli hetken pakastimessa, niin se on helpompi helpompi laittaa siihen sitten ja pysyy paremmin siinä sitten siellä sisässä. Nyt pian se on Lasse jo niitä vaikka sitä laittamaan. Kaikki nurkat vaan keskelle ja painallat kovasti kiinni, niin se riittää. Niin joo, kaikki. Joo, eli ei niinku ei niinku joulutorttu, vaan siis otetaan näin. Tälle otetaan nurkista kiinni painallettaa ja toiset nurkat painallettaa, että yhdessä tuohon noin ja painallettaa siitä sitten kiinni. Nyyttiä. Näistä tulee tämmöisiä nyyttiä. Mie tuun avuksi, kunhan myös on nämä kaikki täytetty. Täytteet paikoille. Ja sitten toinen pelti tehdään vadelma marmelaadihillolla. Siihen voi käyttää ihan niin kuin mitä haluaa. Voit käyttää vadelmoa, voit käyttää mansikkoa, mutta mielellään tietysti jos sattuu olemaan. Nyt se olisi niin joulutorttu ja sitten minä vielä käännän tuosta. Mutta onko sillä nyt väliä missä järjestyksessä? Ei mitään väliä. Siihen voit ottaa 2 nurkkoa kerrallaan ja pistää kiinni. Viisaampi. Niin. Se on niin nopea sillä tavalla tehdä, jos on kiire. Mutta nythän meillä ei ole kiire. Meillä ei ole kiire mihinkään. Meillä on ystävänpäivä, niin me tehdään ihan taite ja rauhassa. Eka pelti valmis ja nytten kävän värkkäämään toista. Tuo saa kohota. Jokos me paa uunin päälle? Joo, uunin saat laittaa päälle. Ja. Saat laittaa kiertoilman nyt ensin, mutta pannaan sitten tasalämmölle, kunhan käydään paastamaan. Mutta kiertoilmalla nopeammin. Mitkäs arvot syötetään? 225. Siinä sanottiin 225. Kiertoilma ja tuolla. Ja tuo uuni pitää aika hyvin paikkansa siinä ohjeessa, että vähän uunista 225. Noin. Mutta se on siinä. ne voi tuunata sitten. Nyt vuotellaan. Ja sitten tehdään loput sillä vadelmahillolla. Ai, se meinasit semmoistakin. Joo. Noniin. Tehdään vähän niin kuin erilaisia. Koska siinä voi käyttää muutakin. Mutta en mie kyllä tiedä. Siis suapan niitä tehdään, niin, mutta kyllä ei tästä ei paremmaksi muutu tästä mikään vanilja. Joo, se on se vaniljatäyte. Niin. Lasse on sitä mieltä, että vanilja on hyvä viinerissä. Joo, se on kyllä. Mutta me nyt tehdään noitakin toisia muutama. Ystävänpäivä viinerit suohan tässä. Meillä on tulossa ystäviä ja mökillekin on ystäviä tulossa. Mökkiläisiä tulloo ja ystäviä tulloo ja herkkusuita tulloo. Herkkusuita tulloo monenlaisia. Minä nyt olen ottanut vähän passiivisempaa roolia tässä, on antanut äidille enemmän valtaa tässä leipomisessa. Niin. Jaahas. Tällä kertaa ihan tälle pelataan varman päälle. Ajattelitko? Ei sitä tiedä. Ei, kun minä ajattelin, että sitten kun avataan meidän äitille se oma leipomis YouTube-kanava, että minä toimin vaan sitten kameramiehenä, niin vähän niin kuin harjoitellaan sitä varten. Paranoikohan sitä nyt semmoista tehdä, kun tänä päivänä on noita iloleipureita niin paljon tuolla telekkarissa, että hävettää jo joskus, jos tässä nyt sitten mennään joku pieleen. Niin. Mutta taitaa ne mennä sielläkin aina pieleen välillä. Sehän on elämää. Ei se aina kaikki onnistu. Olisiko tilausta? Pistetäänkö mummolle kanava pystyyn? Mien sitten ei jouda vaikka tubettelemaan, mien jouda kuvailemaan ja editoimaan vaan joka päivä, kun mummo vääntää Mutta kun pitäisi ensin nämä markkinat saada, kun meidän perhe on ruvennut vähän nirsoilemaan näihin makkeihin takia, että ei kuulemma ei saisi olla sokeria eikä saisi olla mitään, niin pitäisi suolaisia leivonnaisia keksiä. No se pitää semmonen tuote keksiä, mitä voi sitten verkkokaupan kautta myydä. Niin. Ai niin, hunajan kanssa. Niin. Tästä pitäisi olla aina semmonen. Nyt tässä muuten olisi pitänyt miettiä, että keksittäisikö nuo hunajatäytettä jonkinlaista tähän viineriin. Olisikohan siinä Lasselle sitten hyväksyisikö Lasse semmoisen muutoksen? Niin. Mitenhän se olisi toiminut tuon voitavan margariiniin? Sulla on voita siinä sokerin kanssa. Ei, voita, siis oivariini on siinä sen sokerin kanssa. Mitähän siinä
Olisikohan hunajaa? No en tiedä. Sepä jäi nyt kokeilematta. Hyvänen aika, se olisi pitänytkin ystävänpäivänä kokeilla. No, kunhan myös se testataan, niin sitten katsotaan mitä tapahtuu. No äkkiäkös mie tähän loppuun vähän laitan? No niin. Nyt mie teen special viritys tehdään nyt. Tähän jäi tämän verran tätä vanilja Joo. juttua voita. Siinähän on nyt niin. Niin, se on niinku vähän minkä verran niitä laittaa, niin se on siinä, siitä vähän riippuu. Se nyt pistää vähän arviolta sitä hunajaa siihen törryä. Että no, kokeillaan. meillä olisi sen verran. No pistetään tattariin nyt kerralla, niin saadaan vähän semmonen niinku onko tämä? Tässä on vielä tattari. erikoisempi juttu. Tässä on tattarista vähän se. Siinä on tattarista. Mutta äläpä paljon, että Ei, pitää sitten. pitää vähän kerrassaan ja sitten lisää törräytetään vähän. Vieläkö? Vielä vähän. Mättää sitä nyt olla. Jotta makua tullaan. Niin. No niin, nyt saadaan taikinatkin käytettyä aika tarkkaan. Joko siinä vähän tattari tuoksahtaa. No mipä vielä vähän lisää. No niin. Ja nyt tulee sitten nämä. Jonkunlainen köntsä nyt. Tää ei ole ihan niin. Ei keretty tätä jäähyttämään, mutta. No kyllä se siinä sitten varmaan jähmettyy vähän sen kun tuohon laitetaan tuohon. No pitää katsoa onko mulla niitä vuokia. Pitäisi olla jossakin lisää. Mutta en ole ihan 100 varma. 38. Lilian viineri mukaan luettuna 38 kappaletta. Jep. Tämmöiset. Eli 37. Eli niin, semmonen. 40 niin, kahdesta 35-40. Riippuu vähän. Joo. Vähän miten paksu ja. Niin, miten paksuksi sen. Taikinan ja. No niin. No niin, eli nytten nämä saa jäädä nyt kohoamaan tänne ja sillä aikaa kun ne nyt tässä hetken kohoavaa, niin sitten tehdään tuota koristelua varten tuo tomusokeri. Joo. Töhnä. Mikä se on? Joo, Tahna. Töhnä. Tomusokeri on vähän tarkalla, mutta. Mutta siitä selvitään. Me on vanha tomusokerisekoittaja, niin nyt katsotaan miten käy. Hirmu vähän vettä niin. Hirmu vähän. Se on nimittäin se lähtee niin äkkiä liian löysäksi, sitten sitä ei voi käyttää. No siinä ei ollut vielä tarpeeksi. Jopa ihan tipoittain, kun ei kerran ole tätä lisää, niin Katsotaan. olkoon. Kyllä siitä tulee. Lautasellinen ja sitten kaupasta tuodaan lisää sokeri. Niin niitä voi koristella sitten aina kun laittaa pöytään. Mm. Ei tule tästä elämästä mitään, kun on raskasta. Kyllä on hirmu raskasta, on kyllä topin elämä. Kun se tuo vanhuus, kun se alkaa vaivoamaan, niin sitä ei enää jaksa ihan samalla tavalla. Se on vähän tämmöistä pötköttelyä tämä homma, niin kyllä se on vähän pötköttelyksi mennyt aina. Joo. Joo. Niin on ihan hyvä. Nyt löytyi mummo täyden paketin meille tomusokeria tuolta kaappien kätköstä, niin päästään tekemään lisää. Ihan silleenkin. Oi, nyt lurahti kyllä vettä niin paljon, että mitenhän tuossa käy. No sinun pitää panna sitten lisää siihen vasta sokeri. Me suon kuovet tuntuu kyllä tipaan pois. No. Se on ihan pikkusen tippona pantava. No niinhän minä vaan, kun se tuon pullon vikahan se on, eikä miivun vika. Niin. Pullohan Tuommoinen vänkylä, niin se kun. Mitä se sillä tavalla se pullo rupesi vänkylähtämään? Sehän on aina tietenkin, vika on jossain muussa kuin tekijässä, ei se ole. Ei, se on aina näitä tämmöisiä. Tämmöiset ammattilaiset täällä pikkusen laitetaan vielä. Miten tää kohoaminen, joko aletaan työtämään peltiin uuniin? Kato. Mulla on nyt jo vähän kyllä syyhyäis sormet, että nyt pitää Anna alkaa mummo sua. kahtoo, miten se näyttää. Joo, kyllä voidaan ne voidella jo. Aika hyvältä näyttää. Ai niin, se voitelu, Kun ne niin. on aika, niin, nyt se voitelu. Haluat se tehdä vai tiedä? No mie voikaan No, tehdä. se voit tehdä. Joo. Vähän osallistua tähän hommaan.
Mulla on niin paljon kananmunaa, että nää on kuin tulee kuin munakas näistä, kun mie vähän ruppin voitelemaan. No, Hyvä. Nytkö on valmis? nyt on Ja voideltu. nyt ei kun uuni. Me laitetaan tuohon rytilolle, laitetaan tälle tasolle. Noin. Me luulen, että semmonen 8 minuuttia laitetaan. Laitetaan vielä ajastin, kun ollaan dementoituneita, niin ajastin on ihan hyvä. Ei ihan vielä ole kypsät. Että nyt pikkusen käännetään, mutta välttämättä ei tarvitsisi kääntää, mutta nyt pikkusen käännetään. Ihan hetken vielä pidetään. Niin se on jännä, Eli kun semmonen tätä 9 minuuttia ehkä on. kiertoilma uuni paistaisi tasaisemmin, mutta Niin, mutta tässä uunissa minä olen huomannut, että on toisinpäin. No aika monissakin tuntuu olevan se sama. Niin. Nyt otamme pois ne viinerit. Ne ovat valmiina. Ne ovat aivan hyvät. Ja sitten laitamme nämä tähän jäähtymään. Eikö ole kauniit? On. Oi, Kyllä on miten näin. kauniit ja kohosivatkin niin hienosti. Kyllä Lasse osso. Kyllä, miehän se nää pyöräytin ihan tosta. Niin, mutta Omiin katoppa miten. pikkukätöisiin. Niin, hyvän näköiset. Ja sitten tästä laitetaan nämä toiset uunit. Seuraava satsi Ja uuniin. se on se 8-9 minuuttia. Katsotaan. Äsken oli 9 aika hyvä. Niin, Mutta se, pannaan se 9. miniviineri varmaan siellä kyllä. Niin, se pitäisi muistaa ottaa ennemmin pois. Mm. Muistutatko siihen minua? No, Pidetään nyt en 9 luppa. minuuttia. Eihän ne kuumia ole. Eikö ole? Ja kärsitkö nosto? Joo. Laita se rautanen vaan siihen, niin sen täys Ui. tehdään. Sitten loput koristellaan sitten, kun käydään aina syömään. Tuo se on kuumaa tuo. Oliko liian kuuma? Se on aika lämmintä. Tuo Joo. tökkäi sormet tonne Niin siihen hilloon. täytteeseen. Niin täyte on kyllä kuuma. Se pitempään on kuuma. Nyt kun on toinen erä valmistuu. Vähän vaaleampana otetaan pois, mutta ihan hyvät on. Mm-hmm. Oikein hyvät. Ja muistatko missä on? Keskellä, isossa vuokassa, Nämä. 4 kappaletta. Joo. No ei niissä paljon huomaa. Onko se vähän enemmän ehkä? Tolleen vähän niinku kuohunut. On pikkusen, joo. Pienet ruskeat. Niissä on siis se tattariluna niin, ja se as. Joo. 4 kappaletta on niitä Jep. siinä. Aika hyvin hillokin on kestänyt. Joo, myös. nuo on kestänyt ihan hyvin. Olisiko nyt? On aika hyvä. Oho. Niillä koristeilla nyt ei sille ole väliä miten, kunhan ne vaan vähän kaunistuu siihen. Tulee valkoinen koriste ja niin se on, voi niihin väriäkin käyttää, mutta ehkä se tuo valkoinen on tuo viineri. Ystävänpäivänä tietysti vihreä ja punainenkin olisi ihan nätti, mutta Jymäkästi nyt tätä. niin se on aika jäykkeä sillä, niin, mutta ei se haittaa. Kunhan jotakin siihen saat koristeita päälle, niin se on aivan hyvä. Kyllä on ennenkin koristeltu, on sen näköistä touhua. Oletko sitä mieltä? Kyllä. No, ei tässäkään tyylipisteitä. Jaetaan. Sitten kunhan nyt se sinne kahvioon, niin mie en osallistu tähän koristeluun vaan. Saattapi olla, että pursotin pussi pitää ottaa käyttöön. No se voisi ehkä olla. On kaunis. On hirmu Ai nätit. miten hieno. Kyllä Eikö siihen ookin? osaat. No niin, nyt meillä on koristelut viinerit, niin tehdäänkö makutestit? Pitäähän meidän nyt maistaa. Mitäs Lasse haluaa? Mehua, musta herukkamehua omasta pellosta. Vai luomumaitoa? Me otan kyllä maitoa. No niin. Tähän maitolinjalla tähän Sitten tähän maitoa. urakkaan. Maitoa ja viinereitä. Onko se rupsutettu? On, no en minä muista. voin tuottaa. Joo. Siihen voit sen kuotoa ja minä voin kuotoa tästä sitten mehut itselleni. Noin. Noin. Ja Jees. mistäs aloitamme? Syömmekö ensin? No pitäisikö se lähteä ihan tällä perusta? Tää on vähän Perusviineri. jäähtynyt nyt enemmän. Joo. Niin.
Tällä perusviinerillä Katsotaan nyt, lähdetään nyt arvostellaan niinku kokkiohjelmissa, että mikä Niin. se nyt on tässä tämä. Onko maku kohilla? Onko maku kohilla? Mitä puuttuu vai pitääkö mitä lisätä? Se on sisältä, se on ton näköinen. Ja se on hyvän näköinen. Näytäpä minullekin. Joo, se on tosi hyvän näköinen. Kyllä tämä on. Oikein hyvä. No voin sanoa, että nämä on kyllä, tää on niinku paras tämmönen leivos, mitä meillä tehdään täällä. Ei minun mielestä niinku munkit eikä mitkään ei ole niin hyviä kuin nämä viinerit. Nämä on niinku semmonen, jos lähdetään tämmöstä herkkuu niinku tämmöstä leivosta. Leivosta tekemään. Makeaa. Joo. Eikä voi vertaamaan mihinkään suolasiin tätä, mutta ihan älyttömän hyvä. Noppea tehdään ja onnistuu ihan kenellä tahansa. Melkein. No, mutta mitäs sanoo meidän tattarihuna ja viineri? Sinne on nyt vähän valunut tuota. Mun se pikkusen laski siihen. No niin, nyt mie niän paremmin mitä kamera näyttää. Se on semmonen. Varmaan hyvän makuinen. Uskoisin. Kyllä tässä tuoksuu muuten vähän tattari. Joo, Hunaja. joo. Ihan niinku selkeästi. Minä haluan maistaa kanssa. Sitä minä en ole ennen syönyt, etkä siekään ole varmaan syönyt. Ei. Hunajoa on kyllä maisteltu, mutta ei ole viinereissä vielä maisteltu. Otan kun men saa oikein selvä. Mutta on vielä niin lämmin, että se maistuu vielä voimakkaammin. Se maistuu, mutta tää antaa pikkusen semmosen vähän niinku toffeemaisen ehkä tähän semmosen Joo, tuon makuvivahteen. niin. Ehkä Tää on totta. muuten aika hyvä. Voisin kyllä sanoa, Se kun että vähän ei, jäähtyy, niin se on varmaan ei vielä hävi parempi. tälle perusviinerille kyllä yhtään. Tää on kyllä ihan niinku oikeesti. Joo. Aavistuksen semmonen toffeemainen. Tämä saattaa olla, kun tämä jäähtyy, niin tämä saattaa olla parempi. Tämä on nyt vähän Niin kuuma, sanoisin. niin... Tää menee kyllä ehdottomasti jatkoon. Nyt löytyi tattarihunajalle hyvä käyttökohde. No niin, Eikö oo ihan oikeesti? on oikein hyvä. Ja ei, tässä ei oo semmonen niinku... Kuka hunajan mausta tykkää, niin siinä... Niin, mutta kun mä menisin sanoa, että ei tää minun mielestä niinku... Tässä ei ehkä niinkään hunaja maistu, eikä se semmonen Se tattarikaan. tattari silleen, mitä se maistuu hunajassa, vaan se muuttuu vähän tommoseksi toffeemaiseksi. Se on tietysti sitten tuo, että Se paljon johtuu- sitä laittaa siihen, niin sekin on vielä Niin. vähän sitten Ja sitten se kahottavaa, mutta- vanilja antaa siihen sen semmoisen... No totta kai, antaahan Joo. se nyt sekoituksena. Joo. Pikaisesti näytän, siinä on muutamia ystävänpäiväkortteja, joita on tullut Tuttavilta ja YouTube-seuraajilta. Ja... Niin kiitoksia kaikille korttien lähettäjille ja Kukkien tuojen. kuukkien tuojille ja kaikille muutenkin muistaneille. Ja oikein hyvää ystävänpäivää kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Ja kiitoksia paljon myös kaikille kanavatilanneille ja kanavaa seuraaville. Ja jotenkin teille, jotka aina kannustatte ja laitatte positiivista palautetta sinne, niin se on kyllä aina lämmittää mieltä. Mutta eipä siinä mitään, jatketaan eteenpäin. Hyvää ystävänpäivää. Hyvää ystävänpäivää. Ei kun morjes.